Music. And here we go. Good evening and welcome to the best. The best. Music. Ladies and gentlemen, this is Hot Stuff. Alright. Ja näin pyörähti käyntiin Koillis Tuhvi, eli Radio Koilliskarran erikoislähetys Hot Stuff keskeltä Kemijärvi Cityä. Ja studiossaan on totta kai GIBBA from FBI. Ja JS from KTB. Ja miten on JS? Mitäs meillä on tänään tarjolla? No tiukkaa tanssikamaa ja seikkailusarja Batman ja Rydman ja totta kai studiossa lentävä reporteri Ilmo. Ja totta kai myös hullua hubaa ja hauskaa skabaa. Näin on. Miten on? No, nyt jo tässä vähän kädet syyhä, eikö korkea aika pistää hikka biisi eetteriin? Joo. Ja tämä bändi on Kinky Go ja joo!
Voihan ryydäs tämä pehos aika lailla. Bändi oli Kingi Go ja biisi Ju. Ja tekijöinä R. Burtsile ja M. Neri. Ja tämä oli kyllä sellainen biisi, että tässä pysähtyy veri. Puhut vähän, mutta asiaa. Nimittäin missä on meidän lentävä reporterimme Ilmo? Ai niin, Ilmo soitteli aamupäivällä ja kertoi olevansa Kemijärven nyrkkeilytoimikunnan kokouksessa. Ilmo on nyrkkeilytoimikunnan nokkamies eli puheenjohtaja. Näin on, ja Ilmoa odotellessa lisää tiukkaa kamaa. Tämä kuuluu sarjaan 80-luvun tökkejä. Alright, ja tämä biisi kuuluu niihin T.I.P.P.A. from FBI:n koottuihin, eli 80-luvun tökkineitä oli nimeltään Sophie ja biisi oli My World. Ja tekijänä tällä biisillä oli duo nimeltään Farinan Krivelente, ja minun mielestäni tämä duo pistää muun muassa Stott Aiken ja Watermanin suoraan 6-0, mutta nythän meillä on saapunut studioon tämä Radio Koliskaaran lentävä reporteri Ilmo. Ilmo on sellainen sali, kun hän liikkuu ja peuhaa tuolla ympäriinsä, niin sillä jostain kumman syystä aina niin kuin pelaa. Tervetuloa Ilmo. No, kiitosta vaan.
No, mikäs nyt on homman nimi? Kuulepas, kerropa sinä oot tavannut tämän Badin ja Rydin, niin voisitko kertoa nyt kaikille kuulijoille 2 sanaan, minkälaisia tyyppejä nämä Bad ja Ryd ovat? No, ne ovat aikamoisia viikareita. Ne ajavat sellaisella mustalla avoautolla. Aina kumi palaa, missä vaan pojat liikkuvat. Ja pojat ovat semmosia 1,10 m pitkiä viittaniekkoja, semmosia varsinaisia riiviöitä. Ja pojat asuvat tuolla semmoisessa paikassa kuin Karppisen vaara, eli se on 40 kilometriä tuonne Kemijärven ja Posion rajalle, eli 40 kilometriä Ryd etelään. Koska oot ollut tekemissä Bad ja Rydin kanssa viimeksi? No, minä olin viime viikolla, olimme yhden roistonketäleen kimpussa, mutta se pääsi ikävä kyllä levistämään, mutta minä luulen, että tällä kertaa se kyllä jää se ketäle kiinni. Pojat panevat sen rautoihin. No, mistä sinä nyt tupsahit tänne? Oot vähän myöhässä. Joo, minä olin tuolla Kemijärven nyrkkeilytoimikunnan kokouksessa ja siellä puitiin vanhoja asioita, eli miten hutkitaan ja mätkitään, eli aivan tavanomaista asiaa. Missä sulla on tuo keikkakeissi? Sullahan on ollut keikkakeissi aina mukana. Missä sulla on nyt keikkakeissi ja tiukat kamat? No, täällähän se keissi on. Ootapas vähän aikaa. Joo, täällä on mulla on täällä kovasti tykkejä. Mä otan tästä tämän päällimmäisen. Enköhän minä panna jonkun biisin tästä soimaan. Mitä sanot? Kyllä, annapas ilmo palaa. No, tässä on se oikein semmonen oikein isorintainen nainen. Kannessa ja korvakoutut on ja hiukset ovat tuonne olkapäälle saakka. Tämä on sellainen etukainen kuin Anki Baku ja tämä on tullut suoraan Ruotsista ja tämä on todella kovaa kamaa. Tässä ovat tuottajina tällä biisillä Secret Servicein kaverit ja biisi on People Say It's in the Air.
näin sinä lentävän reporterin salaisesta keikkasalkusta kaivettu Maxi Anki Baker ja biisi People Say It's in the Air. Ja mitä sanot Ilmo, eikö tämä kuulu kans sarjaan 80-luvun tykkejä? Joo, kyllä. Puhut iässä vähän, mutta asiaa. Ja tämän biisin tahtiin on oikein hyvä hypätä, vaikka minkälaisissa nurkkatansseissa. No kerropa Ilmo, kun tutustuit tuohon Pädi ja Ryydiin, niin eikö olisi nyt korkea aika vähän katsoa, minkälaisia seikkailuja pojilla on ollut viime aikoina? Joo, minä olen kuullut, että pojat ovat olleet sellaisen roiston kimpussa, kun oliko se Kaappa ja Kiiskinen, ja nyt onkin aika ottaa osa numero 1, eli tässä tulee Batman ja Rydman. Ja nyt se lähtee YK ja YK-kone. Kuuntele! Eikä mene sormet nopeasti. Kuuntele. Näin. Ja näin. Voi että menee kovaa. Tällä lailla. Kaatoo hyvä veli näitä minun sormia. Batman, Rydman, Batman, Rydman, Batman, Rydman, Batman, Rydman. Batman, Rydman, Batman, Rydman. Ja näin tämä kappale loppuu nyt. YKK. Vai Ryydana ja 1000 Ryydkirousta ja kalankatkuista Ryydroistoa. Mikä taas vielä Rydman? Usko tai älä, mutta olemme saaneet Ryyd-postia, jossa meitä uhataan tosikierrolla tempulla. Ja vain uhataan. Ja tuotahan minä en usko sinä senkin limaniljaska. Pakkohan sinun on se uskoa. Lue vaikka. No, mitä tässä lukee? Jaaha. Ellette heti miten ja kiireen vilkkaa toimita minun Sveitsissä olevalle pankkitilille 150 000 miljoonaa Ryd-markkaa, niin minä toteutan välittömästi yhden pahanilkisen suunnitelmani. Mikä se semmoinen suunnitelma on? Lue äkkiä Batman lisää. Tässä lukee ihan selvästi, olen ottanut pankiksi Nasse Sedän ja aion ampua hänet raketilla kuuhun ja vieläkin kauemmas, ellette heti suostu vaatimuksiin ja allekirjoituksena on Kaappaaja Kiiskinen. Vai Kaappaaja Kiiskinen, se senkin ukkosen tappama pirun raato. Mehän emme anna sellaisen uhkauksen toteutua, vai mitä sinä liukaskielinen mateen pyytäjä? Totta puhut kuomaseni, mutta eikös meidän ole aika taas panna käyntiin sanoinkuvaamaton Ryd-jahti? Veit sanat suustani. Nyt alkoi jahti, uskomaton tahti, Batman ja Rydman lähtee. Kuule Batman, minne me ajamme ensimmäiseksi? En minä tiedä. Onko sinulla kuomaseni kenties jotain ehdotuksia? Kävihän minulla yksi ajatus mielessä, mutta liekö sillä mitään merkitystä? Annahan kuulua, sinä senkin vanha jästipää. Etkö muista, kun edellisellä kerralla olimme tekemisissä Kaappaaja Kiiskisen kanssa? Hän oli rosvoamassa kalastaja Kallen mateen nokkia keskellä ämmän selkää. Niinpäs olikin, puhumattakaan viime kevästä, kun Kaappaaja Kiiskinen oli kokemassa luvatta meidän isoisän Ryd-rysää, jolla pyysimme kutukuumessa olevia kiiskenköriläitä. Luulenpa, että Kaappaaja Kiiskinen on parasta aikaa tyhjentämässä kalanviljelylaitoksen mätiastiaa ja meinaa varmasti syöttää Nasse Sedälle ainakin 10 litraa hauenmätiä, ettei Nasse vatsa pullollaan jaksa lähteä karkuun. Aika nerokas oivallus, Rydman. Enpä olisi uskonut, että sinulla on vielä hitusen verran tallella Ryd-järkeäkin. Mutta nyt ollaankin perillä, painapas Ryd-jarrua. Hei Rydman, tsiikaappas tuonne. Eikös tuolla kala-altaan kupeessa ole kasa kalaruotoja? Ei ne mitään kalaruotoja ole. Siinähän on vain kasa revenneitä verkkoja. No niinpäs onkin, mutta näkevätkö vanhat silmäni oikein? Eikös tuolla maassa ole Nasse Sedän punainen kuminenä? Olet aivan oikeassa. Nasse Sedän täytyy olla jossakin täällä lähistöllä. Niin täytyy, mutta Rydman, luulenpa sittenkin, että Nasse Setä on köytettynä Kaappaaja Kiiskisen mummon kellarissa. Sieltähän ne Kiiskisen viime kesänä käyttämät luvattomat katiskotkin löytyivät. Kuule Batman, miten sinä kaikki asiat oivallat noin helposti? Mikäli minä sinut tunnen, sinun pitäisi olla tyhmä kuin vasemman jalan saapas. Alakin siinä nimittelemään, niin isken sinulta muutaman Ryd-hampaan kurkkuun. Se oli vain vitsi, mutta Batman, taas mentiin. Sillä välin Kaappaaja Kiiskisen mummon kellarissa on Nasse Setä hätää kärsimässä. Otapas Nasse kiltisti lisää tätä homehtunutta hauenmätiä, tai minä uitan sinua tuossa haisevassa vessan pöntössä. Nyt erehdyt jätkä. Ensinnäkään jos Nasse Setan litkut vetää kurkusta alas, niin siinähän käypi sillä lailla, että Nasse Sedän henki ei haise niin paljon kuin ennen. Ja mitä haisevaan pönttöön tulee, niin siitä vaan. Eipä tässä ole puoleen vuoteen kylvettykään. Sillä välin Batman ja Rydman kaahavat 1000 ja 100 paikalle. Ja näin sinne seikkailusarja Batman ja Rydman ja osa numero 1. Ja saas nähdä kuinka pojille käy. Mitä mieltä Ilmo oot? Selvittääkö pojat kenties tämän tilanteen? Kyllä minä luulen, että nämä ovat sellaisia viittaniekkoja, että aina pelaa niillä aina jostain ihmeen kumman syystä homma niinku futaa, sanoisinko näin?
ja osa numero 2 ohjelman loppupuolella. Much more music, much more power. Give me music, yeah. Much more music. Ja tämä on Radio Koilliskaaren erikoislähetys Hot Stuff keskeltä Kemijärvi Cityä. Ja studiossa TIPBA from FBI. Ja JS from KTB. Ja tämä on tiukkaa kamaa. Listening to us. You are the best. You are the best. You are the best cause you're listening to us. Ja tämä oli Freddy Boy ja One Day. Kyllä, se meuhas oikein urakalla enemmän kuin lääkärit määrää. Ja eikö tippaa iässä tällä Freddy Boylla ollut aikaisempikin hitti, semmonen oikein tykki, sellainen kuin Heartbeat. Kyllä näin oli, Heartbeat oli ja se oli aika kova biisi. Kyllä se oli kova biisi, se sai vanhankin miehenkin jalan vippasemaan ja... Anteeksi. Taisi mennä ensimmäinen tämän kesän saaski kurkkuun, mutta annetaanpas palaa taas. Night.
pieces of a destiny, and I'll love you. I'll love you. You're the love of my life, my life, my life, and I won't let you go now. This is a requiem for love. Our love, our love is a miracle now. Oh, like a thief in the night, the night, the night. I was begging for love. This is a requiem for life has set me free. Taking a chance on you and me. This is the story now, the story of our love. You're the love of my life, my life, my life, and I won't let you go now. This is a requiem for love. Our love, our love is a miracle now. Oh, like a thief in the night, the night, the night. I was begging for love. This is a requiem for life has set me free. Taking a chance on you and me. This is the story now, the story of our love. You're the love of my life. Näin siis nimeltään London Boys ja biisi oli Requiem ja nämä pojathan vierailevat Posion yöttömässä yössä juhannusaattona 23. päivä kuluvaa kuuta ja Kolis Tuhvi eli Hot Stuff on myös mukana näillä kekkereillä lauantaina 24. päivä alkaen kello 15.05-17.30. Ja lähetys tulee suoraan keskeltä Posio Cityä. Ja kun tuossa peuhattiin joku aika, niin otetaan tähän välisten nimimerkillä silmät kiinni ja sylykkäin. Ja tässä tulee pienimuotoinen tarina. Ja tämä tarina pitää paikkansa niin kesällä, syksyllä, talvella kuin keväälläkin. Ja se kuuluu näin. Mitä lähemmäs päästään tanssipartneria alkuillasta, sen parempaa hedelmää kannetaan loppuillasta. Sealed with a kiss, Jason Donovan. Though we've gotta say goodbye for the summer, darling, I promise you this, I'll send you all my love, every day in a letter, sealed with a kiss. Yes, it's gonna be a cold, lonely summer, but I'll fill the emptiness. I'll send you all my dreams every day.
filled with a Voi että tämä osasi olla hyvä hidas. Tämä oli niin hyvä hidas, että tässä meinasi päästä mölä. Näinhän siinä ikävä kyllä meinasi käydä. Niin, mutta pojat, ettehän te tiedäkään, että tämä Silvittä Kyssi on levitetty jo 60-luvulla. Sen teki herran nimeltä tämä Brian Hyland. Ja eihän tämä ollut läheskään niin hyvä kuin se alkuperäinen, mutta oli tämä sen verran hyvä, että vasemman jalan lellivarpaassa oli sellaisia kylmiä väreitä, mutta eivät ne selkäpiihin asti ehtineet. Mutta heitetäänpäs tämä nöyhkyttely tässä pois ja otetaan keikkasalkusta tuosta taas päällimmäinen läppä. Ja mulla on sillä kovaa kamaa, silloin aina kovaa kamaa tuutin täydeltä. Elikkä otetaan tiukkaa rytinää tästä niin, että heilahtaa! Make my dreams come true. I need your loving really bad. Cause you're the man I never had. Say yes, say no. Baby, don't you let me go. Say I'm the boy who needs you so. Hey, come on, get me bad boy, yo, yo. Vai että tämäkin osasi peuhata. Ja oli todellista diskopotkua. Bändi oli Radiorama ja biisi oli Bad Boy You. Ja eikö tippää jäässä oli se korkein aika panna tämä Batmanin ja Rydmanin seikkailusta osa numero 2. Ja minä joudunkin tästä oikeastaan lähtemään kalppimaan. Mitä se tippasella nauraa? Minä lähden tuonne Kemijärvelle. Minä olen harrastellut tässä turvatukkoon. 2 vuotta olen harrastellut tällä syvän järven sukellusta, kun tässä merta ei ole lähellä. Lähimeri on tuolla Kemissä. Missä? Kemissä. Mulla on täällä Kemijärvellä ja ei muuta kuin vehkeet päälle vaan ja sinne pohjaan. Siellä mä haukia ja mateita katselemaan, että ei muuta kuin nykkyä pöttöä. Kuule Batman, täällähän haisee pilaantunut kala. Niin tekee, sinä senkin salakalastaja. Ja sepäs löyhkääkin tosi kuvottavalle.
Pannaanpas pumpuli ja nokkareikiin ja käydään hyökkäykseen. Jumppa huiti, se tehkäämmekin, ja äkkiä kanssa. Ryyt, hetki vain. Mitä olla sulla mielessä? Vallanko aseistusta viitan alla? Mistä arvasit sinä Ryyt nuijalla kokoon kyhätty lepakon nahka? Minulla on täällä Ryyt lahkeessa oikea Ryyt sinko. Vanha peli, mutta varma. Vanha on, mutta enpäs ole ennen moista kapistusta nähnytkään. Etpä olekaan, mutta älä välitä, ei se ole Kaappaa ja Kiiskinenkään sitä nähnyt. Eipä taida olla, ei. Nauru seis ja toimeksi tuonne kuusen alle ja äkkiä. Ampuja valmis. Hyvä, ja täältä tulee ammos. Suuntana Kalamajan ovi. Etäisyys 20. Tolta! Voihan liuskis läiskis lepakko, Kiiskistä ei näy missään. Eikä Nassea. Mitä arvelet sinä satojen seikkailujen piikkikorvainen sankari? Tulikohan pamautettua väärän vajan ovi? Voihan taivahan talikönttilät, ei kai. Jospa kadottais paikalta ja Ryyt vauhdilla. Se tehkäämmekin, ja jos Vallesmani tästä kuulee, niin se on meidän loppu. Apua! Apua! Tulkaa auttamaan minut alas! Voihan ryydänä. Kiiskinen puun latvassa! Jopa jätkä piilopaikan keksi. Eipä olisi Kiiskisestä uskonut, että sillä noinkin paljon järki luistaa. Vetässaanko singolla pari kertaa puun tyveen, niin saadaan tuo käki tuolta latvasta alas. Se käy kyllä. Lataahan. Ladattu on. Ammuhan. Kato Kuoma, se taisi tepsiä. Jätkähän liitelee kuin Matti Nykänen. Niin kauniisti, että tuolla tyylillä voittais vaikka mitä. Ja vetipä poika hypyn pitkälle. Kyllä Nykänenkin kalapenis. Niin tekisi. Nyt Kiiskinen tais mennä 150 000 miljoonaa Ryytmarkkaa sivusuun. Joo, niin tais käydä, mutta enpä ole ennen lentänytkään. Pitäisikö alkaa vallan mäkihyppääjäksi? Siitä vaan, mutta missä Nasse setä? Ettet vaan ole päästänyt siltä ilmoja pihalle. En suinkaan, sen lupaa kautta Teuvon 10 katiskan, jotka survoin läjään ja näkkelin 70-luvun alussa Riitasaaressa puunoksille. Ja mitä Nassesetään tulee, se on kylvyssä. Missä? No se, Retale ei säikähtänyt sitäkään, että aion sen uittaa pöntössä vaan. Vaan mitä? Vaan se Retale meni sinne vapaaehtoisesti. Voihan Ryydänä. Kiiskinen, sinut viedään niitten Teuvon katiskojen kanssa linnaan. Ja jos epäilykseni pitävät paikkansa, niin Nassesetä viedään uimahalliin, täisaunaan ja Ryyt-puhdistukseen. No vai jee! Näinkö tässä kävi? No näin siinä kävi. Kuule Batman, vedetäänpäs Kiiskistä pampulla jakaukseen ja näin. Nyt nakataan Kiiskinen peräkonttiin. Näin. Ja kontti kiinni. Ja näin Nassesetää hakemaan, vai mitä Batman? Mentiin! Voi Ryydänä ja kautta Nassen punaisen tekonenän. Täällähän Nasse kylpee vessanpöntössä. Niin tekeekin, ja jopas löykkää pahalle. Ovi kiinni äkkiä. Kuulepas Nassesetä, se ei nyt millään käy. Pitää käydä. Nassesetä tulee hyvin vihaseksi, kun ei edes saa rauhassa kylpeä. Kuulepas Batman, ei taideta saada Nassea mukaan muulla konstilla kuin sillä yhdellä. Millä yhdellä? Kerro hyvä veli äkkiä. Eikö leikkaa, sinä jästipää? No ei. Mitä tekisit, jos Nassea ei saada aamulla hereille? Käytäpäs lepakon aivojasi. No nyt välähti. Näytän Nasselle tätä. Nassesetä, katoppas mitä Batmanilla on näpeissä. Voihan vietävä sentään. Sehän on pullo. Terävä havainto tuollaiselta punanenäiseltä lasten pelottelijalta. Niin oli. Ja nyt eiköhän Nassesetä oteta ja kurvata uimahallin kautta Ryyt luolaan ottamaan vähän profeiinia tästä pullosta. Okei, kuntit, mutta yhdellä ehdolla. Millä? No sillä, että Reiska haetaan mukaan. Se käy. Ja nyt Batman yhteen ääneen. Nyt loppu jahti ja käymässä on sahti. Batman ja Rydman lähtee. Ja näin onnellisesti päättyi Batmanin ja Rydmanin tuliterät seikkailut, ja siinä ikävä kyllä taisi päästä sillä lailla käymään, että tämä Kaappa ja Kiiskinen jäi poikien kanssa hopialle. Kiiskisellä on pahka ottassa ja se siellä makaa Ryd-mobiilin peräkontissa. Ja se, että Bat ja Ryd kunnostautuvat roistojen ja retaleitten kiinniotossa, he ovat kunnostautuneet myös biisien teossa, vai mitä, JS? Näin on asianlaita, nimittäin ihan hiljakkoin on prässätty Batmanin ja Rydmanin Ryd-luolassa tuliterä maxi-single. Elikkä se on luvassa hullua hubaa ja hauskaa skabaa. Biisi on Voi Ryydänä. Voi Ryydänä ja vielä kerran Ryydänä. Ja seuraava tarina kertoo siitä, kun Batman ja Rydman viime lauantaina lähtivät diskoon ja löivät veikkaa, kumpi saa enempi akkoja. Siellä oli hame korvissa ja sukkeremmin roikku jalkojen välistä. Jippit down, taka jippit down, taka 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 jippit down, jippit down, taka jippit down.
tattaka tattaka jippittaa. Music power, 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 music power. Music power. Ja näin sinne Bat ja Ryd ja tuli terä biisi Heiltä voi ryydänä. Ja digitaalit ja kelloviisarit vierivät jo kohti kello 16, mutta ei hätää, sillä me tulemme taas! Nimittäin samalla kanavalla ja samaan aikaan, eli viikon kuluttua ensi lauantaina alkaen kello 15.05-16.00, eli kolmosverkossa. Näin on, ja postia voitte lähettää osoitteeseen, joka on vanha tuttu. Mukava juttu! Nimittäin Radio Koilliskaara Hot Stuff 9800 Kemijärvi. Siis Radio Koilliskaara Hot Stuff 9800 Kemijärvi. Ja viimeistä biistä tällä erää vastaa bändimentää Venice ja biisi Ever and Ever. Ja eipä muuta kuin heipä hei. Hei hei. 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 Hei hei. Hei. Lopeta. Hei. Hei. Big fun tonight. Big fun tonight.
baby, stand by me.